Hartsun käytävällä. Täällä on erilaisia äijä, edes otetaan tästä ensimmäistä. Pile. Cheska seuraava, yhdellä sanalla. Vanha sun jengi, minkälainen jengi? Vaikee. Vaikee, se on käytetty. Leppä. Cheska. On se, on punakone. Punakone. Okei, siinä oli kaksi sanaa, se on punakone. Kolme sanaa. Jore, maali tänään, Cheska seuraavaksi. Voitettavissa. Voitettavissa. Erittäin hyvin naulattu. Jatketaan tänne päin. Suikka. Avausottelusta voitto Dynamoa vastaan 3-2. Seuraavaan vastassa Moskovan Cheska. Miten sä kuvaisit adjektiiveillä Moskovan Cheska jääkiekkojengiä? Oli helvetin hiolo suomen kielessä. Mä en tiedä, mikä on adjektiivi. Millainen joukkue on Moskovan Cheska? Erittäin hyvä. Uisteleva. Ainakin edellisenä vuonna, kun sitä tarkemmin katsoin, niin oli kyllä erittäin kurinalainen joukko. Nyt on kyllä koutsi vaihtunut. Että onko siihen tullut jotakin muutosta, niin se on mielenkiintoinen nähdä. Oli muuten yllättävä valmentajan vaihdos minusta, mutta niin siltikin. Mutta hyvä peli. Sokerit pelaa silleen, kun pelasi etenkin tuolla roudilla, niin kotiin voittoahan sitä haetaan. No siinä se itse asiassa Suikka niputti tämän koko homman oikeastaan niin kuin päätekijöissään. Se, että koutsin vaihdettu oli vähän erikoinen juttu. Yksi äijä oli tänään meidän lähetyksissä uusittu, se jatkaa siellä samalla paikalla. Se on nykyään matsin jälkeen tämän näköinen, se on aivan puhki. Mä oon seissyt koko illa. Ari Valli joutuu kerrankin tekemään duunia. Svängi, sä, Moskovan Cheska tulee vastaan, niin tiedetään, että ihan huippu. Niin mitä sä sanot siitä? Tuolle nykyjokereille tulee olen ylikävely. Okei, no niin. Ei oo Cheskalla mitään maa. No. Tota paremmista ei pysty oikeastaan linjaa. Näitä juttuja kuulette myöhemmin. Siellä on isäntä Niemi ja Iiro Harjola chittaa sohvalla matsin jälkeen. Ensimmäinen matsi takana, ensi torstaina siis, Hartwall Arena 18.30, Moskovan Cheska. Jolle pääset tota matsia katsoa paikan päälle, tsekkaa se Viasatin ja Viaplay-palvelun kautta, mutta täällä hallilla on aika hyvä fiilis näissä matseissa, sen osoitti tämä ensimmäinen peli. Täältä tähän, jatketaan.